Moikka! Mulla oli tänään tässä Leppävaaran hoitotilassa äänimaalitehonpan rentoutustunti. Ja tälle tunnille oli ilmoittautunut yksi ihminen. Ihana, että hän tuli. Mutta jännä juttu, mikä tapahtui siinä, niin kun olin valmistelemassa tuntia, niin laitoin 2 mattoa tuntia varten. Ja vaikka siis oli tulossa ilmoittautunut vain yksi ihminen. Ja sitten tosiaan tämä mun ihana asiakas saapui ja kysyi sitten, että onko tulossa toinenkin rentoutuja tänne, ja mä sitten kerroin, että ei ole. Ja näin, niin hän sanoi, että niin, että siinä on paikka mun sisäiselle lapselle. Ja niin olikin. Siis aivan ihana. Ja tosiaan tämä oli nyt tarkoitettu näin, että hän ja hänen sisäinen lapsi sai tämmöisen ihanan hoitavan äänimatkan tänään. Ja se, miksi mä taas halusin tulla oikeastaan jakamaan tätä asiaa, on tämä, että taas niin kun handpansoinnut tuli niin tähän hetkeen. Taas soitin sillä lailla, mitä en ole koskaan aikaisemmin soittanut, ja en olisi tullut edes itse ajatelleeksi, että näin soitan. Siis todella kiitollinen tästä kokemuksesta, ja niin. Elämä on ihanaa ja merkityksellistä, ja kiitos tästä kokemuksesta, ja halusin vaan tämmöisen nopeasti teillekin jakaa.